No niin, ja sitten Atmospheric Black Metallia. Tässä on kyllä kuunneltu tänään, mutta otin Vertike Atmospheric Metallia, Black Metallia ja voisin sanoa, että on myös tämmöistä ambientti Black Metallia. Ranskasta on aktiivinen ollut vuodesta 2001 ja kokoonpano on sitten tämmönen. Ja semmonen kaveri soittaa kuin Broliard soittaa kaikki soittimet. Eli tää on taas näitä yhden miehen bändejä. Levy on Aux Solitaires ja 2002 niin kuin tietenkin. Nimittäin tuossa äsken kuuntelin tämän Siisti on kansi, tuommoinen talvimaisema. Mutta sitten itse levy, niin tunti 2 minuuttia. On pikkusen pitkä. Ensinnäkin ensimmäinen biisi, eli toi Les Solidaires, ruvetta ranskaa, niin se on jo semmoinen helvetin pitkävettäinen. Ei siinä mitään, se on ihan hyvän kuulosta atmosferikkisesti, mutta enemmän, minä sanoisin, että enemmän ambientti black metalliksi. Mennään nyt tommoseen niin kuin Mortis-aikaan, 90-luku, 2000-luku vaihtelee, että se on semmoista. Välillä tuntuu, että se on sitä semmoista hirveätä pianon pimputtu, mutta sitten yhtäkkiä heittäytyy tuommoisen atmospheric black metalliin, mutta siis sitten taas ollaan niin kuin tuommoisessa metsämällisessä tunnelmissa, mutta en kyllä niin kuin sille, kun rupeen nyt miettimään, enkä rupea tätä nyt niin kuin sille pitkälle analysoimaan, mutta niin kuin biisille Solitaires, niin 10 minuuttia, niin onhan se nyt saatana jo. Niin siinä on alussa 3 minuuttia semmoista ihan pianon pimputusta semmoista tyyliä. Sitten se muuttuu semmoiseksi atmospheric black metalliksi, eli semmoiseksi aika tunnelmalliseksi. Muuten Tyrannen paita on muuten. Tyrannen on suomalainen black metal bändi, hajonnut kyllä kiva, mutta Tyrannen on ihan helvetin hyvä black metal bändi. No se siitä. Niin joka tapauksessa tuo Les Solitaires, 10 minuuttia 7. Niin ei helvetti, se on liian pitkä. Sitten tuo Vertikekin on 8 minuuttia, kun Vertike on bändin nimi, niin Vertike on niillä sitten semmoinen biisikin. Siinäkin on hirveästi semmoista alussa semmoista pianoa juttuja, semmoista tunnelmallista juttua, mutta sitten se black metal osuus, niin se on semmoista hirveästä paahtamista. Sitten seuraava biisi on, kolmas biisi on La Beur des Gregdex. Se on 11 minuuttia, melkein 12 minuuttia pitkä biisi. Siinäkin on ihan kivan kuulosta semmoista pianon syntikka synämeininki, mutta on niin perkelleen pitkävetteinen sekin biisi varsinkin, kun se on samantyyppistä. Ja sitten niinku yritetään niinku tunnelmaa sitten niinku nelosessa niinku la balade del lertelere. Niin no siinä on sitten kuitenkin 6 minuuttia, eli se on alle 7 minuutin biisi, että se on taittaa lyhyin tästä, taittaa olla. Se nyt on silleen, että se niin menettelyllä sen tunnelma, eli se niin kaikki soitot ja tämmöisen din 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 din, mutta kun sen tietää, että se on koneella tehty, nyt kun sen tietää, niin en ihmettele sitten, mutta miksi pitää tämä niin helvetin pitkiä, niin kuin myös biisi, seuraava biisi, vitonen Seule, siinäkin on helvetin hyvä semmoinen atmosfäärinen niin black metal tunnelma, että sekin siitäkin tykkäsin, kun se ei ollut liian pitkä. Mutta sitten niinku aux incompris des incomplestet complest tai jotain sinne, niin 11 minuuttia 57 sekuntia, niin eli 12 minuuttia, niin on niin kuin, tiedän, että erittäin monet, jotka tykkää tämmöisestä, mutta niin kuin itse niin olin, kuuntelin tämän, niin no kyllä tämän pystyi kuuntelemaan, mutta on hirveän raskasta kuunneltaan vaan kun se musiikki on ihan ok, ei siinä mitään, että se on ihan ok, mutta siis tämä on niin ihan liian pitkävetteinen.
Ja sitten on viimeinen biisi Les Grands Presusibles. Se on nyt lyhyempi. Se on muuten lyhyin biisi. Se on 5 minuuttia 42. Mutta tunti, eli tunti 2 minuuttia, niin tämmöisessä musiikissa, niin siinä on, niinku pitäisi olla koukkuja, mutta tässä niinku ei ole koukkuja. Tämä on tyypillistä atmospheric black metallia. Ja sitten vielä siihen lisätään se, että kun tässä on niin hirveästi sitä ambienttimeininkiä. Mutta joo, kuunneltava on, ei siinä mitään. Ja Vertike saa multa Vertike Aux Solitaire saa multa 4/5, helvetti, 3/5, joo. Tässä oli tämä ja seuraavaksi tullaan pikkusen erilainen. Tämä oli Ranskasta, mutta seuraavaksi tulee pikkusen erilaisempi bändi, josta niin pystyn puolet paremmin kertomaan ja sanomaan. Se oli nimittäin huomattavasti parempi kuin tämä Vertike, mutta ajattelin tämän Vertiken ensimmäisenä tässä tehdä. Pois kuleeksimästä. Joo, siinäpä se on. Näihin kuvien, näihin tunnelmiin. Jatketaan.